No mutta tervehdys kaikille kanavan vanhoille ja uusillekin katselijoille. Ajattelin, että tällä kertaa voitaisiin tehdä tämmönen pieni katsaus tänne tiluksiin, että mitä kaikkea täällä nyt sitten on saatu aikaiseksi ja mikä on vielä kesken ja mitä on edessä. Että sen pidemmittä puheitta hypätään näiden projektien pariin. Täällä päärakennuksellahan on nyt vihdosta viimein sitten käynnistynyt tämän mukavuussiemen rakentaminen ja siihen onkin jo saatu sitten perustukset ja runkoa pystyy ja tässä talvea vasten olisi aikomus saada nyt vielä nuo vesikattorakenteet päälle. Ja tämmönen kopperohan tähän nyt tosiaan on tulossa. Voidaan tuossa noita piirustuksiakin kurkata pikemmin jossain kohtaa. Tähän se tulee raput tähän vasempaan reunaan ja tähän sitten ylätasanteelle sellainen pieni terassi. Ja tuossa on sitten tämä uusi kuisti kautta mukavuussiipi, josta mennään ensin eteiseen ja sitten tuonne toiselle puolelle tulee nuo pesutilat ja tuo käymälä. Että tämmönen pieni maltillinen lisäsiipi, joka nyt sitten istuu toivottavasti tähän päärakennukseen oikein mukavasti, kun siihen tulee sellainen harjakatto, että alun perin kuisti oli sellainen vaatimattomasti tehty ja siinä oli tuo pulpettikatto, niin nyt saadaan vähän semmoista näyttävyyttä tähän rakennukseen, etenkin kun se on tuossa korkealla kalliolla. Nyt me ollaan sitten täällä tulevan pesuhuoneen kautta vessatilan sisällä. Eli se tulee olemaan tässä kohtaa ja tuossa sitten kun näkyy tuo pilari, niin niille main tulee väliseinä ja tuossa on sitten tuo eteistila ja siitä kuljetaan sitten pari ovien läpi sisälle ja tuonne ja tästä ei tule sitten olemaan läpikulkua, että tänne tulee sitten kulku tuolta sisäkautta vaan. Ja tuohon tulee sitten sellainen 4-ruutuinen kivasöpöikkuna tuuletusta varten ja samaten sitten eteiseen semmoinen symmetrinen 4-ruutuinen. Elikkä molemmissa on pieni ikkuna. Tässä on hellitty näillä syyskeleillä, on ollut tosi kuivaa, mutta tähän tuli nyt tehtyä kumminkin tämmönen kevyt pressukateratkaisu, eli tuommoisen palkin pistin tuonne ja kiristin tuon pressun, että pitäisi sitten isommat sateet loitolla. Siinä olisi paikallaan, jos pistäisi vielä vähän lautoja tuosta ristiin tuohon, mutta nyt ainakin toistaiseksi se on pitänyt. Ja tuohan olisi nyt tarkoitus kumminkin nuo kattotuulit lähteä tähän tekemään. Ja sitten kurkataan vähän tänne alapuolellekin, eli täällä on tämmönen ruhtinaallinen tuuletustila sitten ja tänne tulee myös tuo harmaavesisuoratin tuonne, että sinne pääsee sitten käsiksi tuolta. Tämä tulee varmaan vedettyä semmoisella harvalaudotuksella sitten NS umpeen, niin kuin on tuo keittiönkin alapohja tuolla, jos näette nuo harmaat laudat, niin samanlainen ratkaisu tähän, ettei sitten ihan suoraan tuuli puhalla alle. Jonkinnäköiset luukut varmaan sitten tähän etupuolelle ja tuonne mihin tulee se harmaavesisuodatti. Ja täällähän on tosiaan kaikki nämä pilarit nyt sitten kallion varassa, että sen ei pitäisi siitä lähteä mihinkään käveleen. Ja niin kuin on tuo vanhan rivinkin tai vanhan osuuden nuot betonipilarit tällä korkealla sivulla, niin ne on tuonne kallion varaan perustettu. Se nyt sitten hiukan totta kai tuottaa lisätyötä tuon vesijohdon tuomiseksi, kun se nyt on kumminkin ajatuksena tänne ottaa. Se täytyy sitten vaan eristää hyvin tältä main ja tuollahan se sitten kun se tulee tuolta niin onkin mahdollista jo upottaa, mutta tämä kallio on tässä nyt korkealla, niin siihen pitää sitten tehdä vaan eristystä ja en nyt halunnut lähteä tähän kallioon ampumaan mitään uraa, että se saa olla ihan tämmönen ihan vaan senkin takia, että kun se nyt on tuo rakennus tuo vanha se kallion varassa, niin ei lähdetä rikkomaan sitä siitä. Näitä julkisivuja täällä tulisi oikeastaan kunnostettua vähän ensi töiksi ja vähän oli hirrenvaihtoakin tällä sivulla, mutta ei mitään sen kummempaa. Että aika pienellä tässä pääsi loppupeleissä. Tämä tilusten vanha alkuperäinen saunarakennushan oli sitten loppupeleissä niin huono, että ei ollut sit mitään intressiä lähteä tekemään sinne uusia saunatiloja, että sitä on nyt lähinnä tässä pallotellut, että tekisi jonkinnäköisen pikkuverstaan tuonne saunakamarin puolelle ja jonkinnäköistä puutarhavaja käyttöä, mutta ei ole oikeastaan ollut nyt intoa sitä remontoida hetkeen ja siinä on
kreosiittitervaakin nyt ilmeisesti sitten näissä alajuoksuissa. Et ne ei kyllä siitä lahoakaan mihinkään, mutta siellä on vähän ikävä tuo haju, että alunperinhan siellä oli iso home- ja lahottajasieniongelma, että siellä tuli revittyä kaikki eristeet seinistä, kun oli pistetty mineraalivillaa ja katto oli vuotanut ja varmaan teknisiä tai rakennusteknisiä vikojakin, niin se oli tosi karseessa jamassa. Niin sieltä tuli kaikki purettua niin käytännössä rungolle asti ja nyt se on ollut siinä vaiheessa. Tuolla saunakamarin puolella tuli vähän tehtyä jo alkuun lisäeristystä, mutta sinne oikeastaan se into loppui sitten, että ei oikein jaksa hassata aikaa ja rahaa tämän laittamiseen, kun tämä käyttö tulee olemaan sitten aika pientä loppupeleissä. Että lähinnä tosiaan semmoinen työkaluvarasto rakennus. Se on niin pieni sitten kuitenkin tuo saunakamarikin, että ei sinne kovin kattavia verstastiloja saa, mutta katsotaan, jos jossain kohtaa sellaiset pienet nikkarointitilat sinne sitten tekisi loppuun asti. Lähinnähän tässä tämän kanssa on nyt tehty tätä ulkoasun ehostamista, eli oliko se nyt viime kesä, kun entisöin tämän ulko-oven. Siihen piti uusia nämä paneloinnit jostain noilta main alas asti ja pintakäsittelyn tein sitten totta kai myös. Et nyt se on tosi siisti taas. Ja sitten tietenkin näitä ulkoseinien muita maalauksia on tullut pikkuhiljaa tehtyä, eli raappimista ja maalaamista. Tänä kesänä nyt sain tämän aikaiseksi, mutta yläkolmio on tuolta vielä tekemättä ja saa nähdä, koska sekin sitten tulee valmiiksi. Että halusin nyt vähän siistimän näköiseksi, nyt se jäi sitten kumminkin kesken. Tuo olisi pitänyt surkeasti aloittaa tuolta ylhäältä, hoitaa tuo vaikein osuus ensin, mutta nyt se on sitten näin päin. Ja täällä toisella puolella on sitten tämä seinä semmonen, että se ei paljon raappimistakaan kaipaa, että vähän harjausta vaan. Mutta siinä on sitten taas tommonen umpeen laitettu ikkuna-aukko, niin tuo pitäisi tuosta ratkaista jotenkin, että pistää siihen uutta ulkoverholautaa ja sitten vaikka joku kehyslistat tai jotain. Ei sen niin erityisen kaunis tarvi olla, mutta sillä lailla vaan, että vesi ei menisi tuosta läpi sitten. Kyllähän silloin ihan alun perin tuli vielä ajateltua, että tästä tulisi ihan saunarakennus, mutta ne haaveet on sitten jo kuopattu. Ja täällähän on nyt sitten ollut käynnissä tuo uuden hirsisaunan rakennusprosessi, niin kurkataanpa sitä seuraavaksi. Eli tämmönen söpö pikku hirsisauna tänne on sitten noussut tuolta kevättalvelta alkaen, että tämä on tämmönen vanha hirsikehikko, mikä tuli purettua yhdestä vanhasta navettarakennuksesta ja siihen on tullut tehtyä nyt sitten korvaushirsiäkin. Oli vähän lahovikaa, mutta hirret tuli myös siitä samasta vanhasta hirsirakennuksesta, että istuvat tähän kokonaisuuteen. Ja tämä on tämmöinen kierrätysmateriaaleista kaiken kaikkiaan tehty sauna, että tämä ikkuna on vanha VR:n juna-aseman lipunmyyntiluukun ikkuna ja tämä ovihan on sitten tuosta vanhalta saunarakennukselta, se mistä käytiin tuonne varsinaiseen saunatilaan. Sitten täällä päädyssä tämä ikkuna on semmonen, mikä on peräisin tuosta päärakennuksen alkuperäisestä kuistista. Se tuli entrattua ja se on sitten löytänyt paikkansa tästä. Ja tässä hirsisaunassahan nyt sitten oli ajatuksena alusta alkaen, että saa semmoisen kompaktin, helposti lämmitettävän ja helposti ylläpidettävän saunarakennuksen, että tänne ei tule mitään ylimääräistä. Kantovesi on ja ei sähköä nyt ainakaan toistaiseksi. Tässä tulee olemaan pieni pukuhuoneosuus tällä puolella ja sitten näillä main väliseinä ja tuosta käynti sitten varsinaiseen saunatilaan. Ja täällä näyttää nyt sitten tämän näköiseltä, että hiukan vielä nyt näitä viimeisiä työvaiheita edessä ja sitten pääseekin jo löylyttelemään. Tästä saunaprojektistahan löytyy sitten myös erillinen videosarja ihan kanavalta, jos tämä kiinnostaa, niin siellä on nyt jo 12 jaksoa vissiin pihalla, että alusta alkaen lähes kaikki työvaiheet siinä sitten käydään läpi, niin mikäli tämä kiinnostaa, niin käykää ehdottomasti katsomassa tämä sauna-videosarja.
Tännehän on sitten myös pikkuhiljaa tullut tehtyä näitä kasvimaita ja puutarhaa, että tänä kesänä syntyi tämmönen vadelmatukiteline, mikä tässä nyt sitten on. Että vadelmapenkkiä on tähän pikkuhiljaa kyhäillyt. Sitten tänne on tullut istuteltua kirsikkaa ja omenapuuta ja kirsikkapuita täällä itse asiassa olikin jonkun verran jo ennestään. Ja paljon on noita karviais- ja herukkapensaita. Tuossa on yksi omenapuu, mikä on tullut istutettua. Sitten tämmönen pikku kasvihuone, tänne on tullut kyhäiltyä. Ja tänä vuonna nyt jäänyt vähän vähemmälle sitten tämä harrastelu kasvihuoneen parissa, että on täällä nyt jotain tullut laitettua, mutta aika huonosti menestynyt tänä kesänä. Toki vähän vähemmälle huomiollekin jäänyt, että kurkut on edelleen tosi pieniä ja tomaatit tuskin alkaa täällä punertamaan. Amppelissa nyt jotain on, mutta sekin sitten vähän epäonnistui. Ja viime kesänä tänne tuli istutettua pari viinirypälettä, niin ne siitä sitten pikkuhiljaa varmaan alkavat tuottamaan. Että katsotaan, jos sitten taas ensi kesänä olisi enemmän aikaa tämän kasvihuoneen parissa viettää. Mutta mukavaa hommaahan tämä on silloin, kun kerkiää. Ja tuossa keväällä viimein tuli korkattua tämä maakellariprojekti, eli täällä oli tämmöinen vanha kellari, jonka kattoholvaus oli romahtanut, niin tuossa sitten saatiin se auki kaverin traktoriavustuksella ja sitä tuli siinä sitten tyhjennettyä ja nyt on lähinnä sitten suunnitellut, että mitä tämän kanssa tekee ja millä tavalla sen sitten korjaa, että kyllähän tämä nyt olisi mukava kumminkin käyttöön saada, vaikkei se ihan mahdottoman suuri ole. Siellä on nyt vähän vaaralliset puitteet, niin en tuohon likemmäksi mene tällä kertaa, mutta tästäkin on itse asiassa oma videokanavalta tai kanavalla, jos kiinnostaa, niin sieltä voi mennä sitten katselemaan tämä operaation, kun availtiin ja tyhjennettiin tämä. Tässähän on myös semmoinen ajatus syntynyt, että tuossa kun on tuo uusi sauna, niin siitä voisi tehdä raput tänne sitten kellarin päälle ja siinä voisi olla semmoinen aurinkoterassi, että katsotaan sitten mikä vuosi tämä tapahtuu, mutta idea on ainakin niin ihan toteuttamisen arvoinen. Tämmönen liiteri tänne sitten kanssa tuli jokunen vuosi sitten rakennettua, kun alkuperäinen oli aika romahtamispisteessä, niin tämä on hyvin pitkälti nyt taas kierrätysmateriaalista tehty, eli tässä on sitä vanhan liiterin ulkovuorausta ja tämä ikivanha ovipari löytyi tuolta päärakennuksen alta, että ne pääsivät siitä sitten uusiokäyttöön ja tämä menee tämmöisenä mukavana liiterityökaluvajan rakennuksena, että täällä nyt liikaa kun ei ole varastotilaa, niin tämmönenkin on ihan paikallaan. Täällä itse asiassa nyt on sisällä tämä yksi ovi, mistä on tulossa tuon hirsisaunan tämän saunatilan ja pukuhuoneen välinen ovi. Ja tämähän on oikein vanha aito savupirtin ovi. Istuu tuonne niin kuin nenäpäähän. Täällä sisällä vanhassa osassa nyt alkaa olla pikkuhiljaa remontit valmiina, että noita viimeisteleviä juttuja vielä ja keittiökaapistoa pitäisi tuossa alkaa tekemään loppuun. Ja sitten tämmönen leivin uuni puuhella tänne tuli sitten muurattua keittiön sydämeksi, kun täältä oli hävitetty alkuperäinen tulisija, mikä se sitten oli ollutkaan, että puuhellan osia kyllä löytyi. Mutta nyt on tämmönen ja sopii kyllä mielestäni tänne tämän vanhan tuvan henkeen oikein mukavasti. Ja tähän pikku Högforsiin on mukava tehdä tulet sitten aina syksyn ja talven tulle ja keitellä siinä sitten kahvivedet ja puurovedet ja valmistuu sillä monet muutkin ruoat oikein mukavasti. Sitten on nämä vaatimattomat pienet asuintilat täällä ja näissä on remontti hyvin pitkälti valmis, että istutuksia vaille oikeastaan tehty. Ja näiden asuintilojen remonteista löytyy myös videoita tuolta kanavalta, mikäli ne kiinnostaa.
Ja kaikki alkuperäiset ikkunathan täällä on tullut sitten kunnostettua ja ne on nyt sitten käytöllä täällä asianmukaisesti tiivistettynä. Nyt me ollaan kurkistamassa täällä päärakennuksen vintillä. Täällähän on tullut tehtyä paljon tuota tyhjennystä, kun tämä oli aivan täynnä kaikkea roskaa ja jätettä ja muuta roinaa, niin nyt on niin kuin sen puoli hyvällä mallilla ja sitten tämä on ollut tarkoitus lisäeristää, mutta se ei ole nyt vieläkään toteutunut, että täytyy sitten katsoa, että missä kohtaa olisi sopiva väli niin taloudellisesti kuin ajallisestikin lähtee sitten tekemään tätä. Että täällä on tämmöinen hyvin matala tila, niin mitään huoneita tänne ei pysty tekemään järkevästi. Että täällä on lähinnä tämä vielä edelleen vähän keskeeräinen ullakko koppero, jossa on nyt muun muassa tämä rumpustudio. Ja sehän tuli luvattua se, että rumpusoolot soitetaan sitten, kun on 10 000 tilaajaa kanavalla täynnä. Mutta tämmöiset puitteet täällä vintin puolella. Lähtötilanteeseen nähden tämä on ihan eri rakennus, kun tämä oli tosiaan niin ryönää täynnä ja jonkun verran piti tuota remonttiakin tehdä. Piti tähän loppuun tehdä nyt vielä pienet videopätkät niistä rakennuspiirustusten ihmettelyistä, mutta tuossa tietokoneella oli mikrofonin kanssa jotain ongelmaa, en saanut ääntä tallentumaan kunnolla, niin päätin nyt tällä kertaa jättää sen tekemättä, että katsotaan jollakin tulevalla videolla sitten, kun tehdään tuosta laajennuksen remontista jotakin erillistä videoa. Mutta näin, tässä on varmaan sitten taas kaikki tältä erää, että tämä oli tämmöinen vähän erilaisempi video taas vaihteeksi. Mutta kiitoksia taas katselusta ja nähdäänpä sitten seuraavalla kerralla.